No niin, ja hyvää sunnuntaita vaan kaikille. Se olisi taas makkaratestiä, kuten kuvasta näkyy. Ja nyt olikin sitten aika erilainen makkara. Siinä mielessä tämä paketti on tällainen pahvinen. Vakuumissa itse makkarat täällä sisällä. Ja tuota. Tämä mainostaa tuosta Grillido, The Wurst Revolution ja Spinatico on ilmeisesti makkaran nimi. Tämä broileria, pinaattia ja juustoa ja mainostaa, että less fat, more taste, eli vähemmän rasvaa, lisää makua tai enemmän makua. Ja tämä on saksalaista ja made in Germany without any additives, eli tässä ei pitäisi olla mitään lisäaineita. Ja tosiaan tällainen hieman erilainen paketti. Että saa nyt nähdä sitten, minkälaista tavaraa on. Ja eiköhän oteta ja mennä heti testiin. Ja mä sain mukavasti tuossa pannulla väriä. Ja pinaattia aika tosiaan paljon tuolla. En nyt ainakaan ilonkiljaisua päästä tästä tavarasta vielä. Tässäkin on hyvin kumimainen massa taas, kuten näissä lintumakkaroissa on tupannut olemaan. Mutta tosiaan, aika pirun paljon tuota pinaattia täällä. Sitä on niinku todella paljon. Juusto ei tule kovinkaan hyvin täältä esiin. Että siltä se oli kyllä hieman pettymys. Mutta ei tämä mitenkään hirveän huonoakaan ole. Ja tosiaan massa on tollainen hirveän pinaattinen. Aika pehmeä tuo massa kuitenkin kaikesta huolimatta. Ja eiköhän otteta sitä ja maistetta sinapin kanssa. Ja tulisella mennään auran sellaisella. Ja saa nähdä, onko liian voimakasta tälle, ettei peity koko makkara sinapin makuun. Mutta ei nyt sattunut mitään miedonpankan vaihtoehtoa jääkaapissa olemaan. Ehkä hieman liian vahva snappi tälle. Peittää maut liiankin hyvin. Joo. Olisi tainnut on joku miedompi sinappi tälle kyllä. Mutta mitäs paketti tästä nyt sitten kertoikaan? Eli broilerin lihaa 73%, pinaattia 15%. No ei yhtään ihmetytäkään, että massa on tosiaan täynnä pinaattia. Juustoa 10%, no sitä ei kyllä tuolta niin hyvin huomaa. On tässä mutta hieman juustoa, mutta tuo pinaatti on viemässä kyllä makua siitä aika ohi. Ja muita mausteaineita tässä kun katsoo, niin tässä on lähinnä suolaa ja mausteita. Ja lampaan suoleen pakattu. Eli tässä ei ole minkäänlaisia lisäaineita. Aika erikoisen tavara siltä osin. Ja tuolla kun katsoo, niin rasvaa on 9,7 grammaa 100 grammassa, eli todella vähän. Hiilareita 0,2, proteiinia 17,2, eli erittäin paljon proteiiniakin kyllä. Suolaa 1,8 grammaa. Niin tuostahan kun sisällyksestä laskee 73 plus 10 plus 15, niin sitähän tulee jo 98% broilerista, pinaatista ja juustosta, niin eipä tänne paljon muuta voikaan laittaa enää kuin suolaa ja mausteita. Juu. Niin energia tässä on 161 kilokaloria 100 grammassa. Ja paketti on 240 gramman paketti. Eli ja tässä oli 4 makkaraa, niin se on 60 grammaa per makkara, ja mitä siitä tuleekaan?
vajaa 100 kilokaloria per makkara, eli todella vähän kaloreitakin. Mitähän tälle arvosanaksi sitten? Täytyy sanoa, että tämä on aika erikoinen tuon pinaatin osalta. Yllättävän paljon pinaattia. Ja yleensä kun makkaraa on menty rehuja sotkemaan, niin se on tupannut pilaamaan ne aika helpolla, mutta en minä nyt hirveästi voi valittaa tästä, että pinaattia liikaa olisi. Ei siitä ainakaan sillä lailla vie makkaralta mitään pois, että tosiaan aika erikoinen tuote. Ja tosiaan, mitähän arvosanaksi? Sanoisin, että 3/5. Semmoinen hyvin perus keskitason makkara. Kyllä näitä syö, mutta pinaattia tosiaan on aika helkkarin paljon. No, eipä se haittaa. Kyllä se näyttää maistuvan siitä huolimatta. Joo. Elikkä jos tällaiset erilaiset kiinnostaa, niin näitä kannattaa tsekata, jos kaupasta sattuu löytymään. Ihan vain uteliaisuutta. Oli sen verran erilainen tuote. Joo, eipä sen kummempia. Ei muuta kuin hyvät tulevat viikot vaan kaikille.